Thank you.
Yeah!
tre spunte, Porto Vela sa che è poco. Thank you.
Ja
Thank you.
Taylor Riiset, yhteenlaska matsmäinen pelaajapalkinnon jakaa ottelun isäntä SUS-taata Pietarsaaresta. On Heki spelaa nummer 29, Heki pelaa nummer 29. Pellonpää Atte. Och Mui Kokke, målvakten, maalivahti, kummeren, numero 1, Hyvosaks. Mui Kokke, takka, spelare, kummeren, funktionäre, publik, och framförallt Mats Värden, SOS Data. Pohjoisperän tryk, Embresa, toivottaa turvallista kotimatkaa.